Joo, pientä puuhastelua. Tässä näitä putkia hitsailla. Siinä on muutama. Vittu, mä saadaan vaan suoraan noin. Kyllä se tästä ihmiset. Suttaa. Tälleen näin laitetaan näitä tähän. Sitten hitsataan ne kiinni. Näin ihmiset. Tällä tohossa tää sauma sitten tää. Te ymmärrätte. Joo, eilen tuli jo pientä puuhastelua. Tässä koko viikko mennytkin jo kävelles halliin ympäri. Tällästä. Hyvää perjantaamua kaikille.